seuraavassa videossa me mennään tonne noin. Niin, sinne tekevään temppuja salaa. Katsotaan kuinka monta temppua me voidaan tehdä ennen kuin meidät häädetään. Ja, ota pausille. Meidän kameramiehelle. Näytä itse. Miten tää kääntyy tälleen? Ei se voi näyttää tälleen näin. Se on raapaa meidän kameramiehen tänään. Joo. Nämä pulkkia sun joutuu. Laitaks meitä paussissa vai? Laita pausiksi, kun lähtee se sitten. Eiks niitä tosta menee paussille? Oho, nyt. No niin, nyt se on paussi. Vittu. Eiks meillä se uu? Eikö me raapalla tiuotti? Ei se haittaa, se ei haittaa. Ota uudestaan, miten tämmöistä? Onko näin kuvauksia? Joo. Ja voi nyt. Ei haittaa. Vasikalleessa. No minä laitoin jo perään nyt kuluu. Se saa! Se oli verran sopasia. Perä 80, 90 siis. Ai. Vedä. Vittu kun se tanko enää kun ajaa mitäs. Vedä. Tee. Huomaa noit miehiä. Miten koleta? 5/5 kuvaus, mie kuvasin sun ruutiin. No nyt se sun. Aki, vedä. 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 Tästä tulee varmaan 50. Vedin jo. Anna siinä. Mitä? Ei oo salalla. Ei vittu. En oo kuvaa. Roope, mitä helvettiä? Vedetään se kun reppu. Kuule se syy, kun kuvattiin, missä? Joo, sä et saa palkkaa. Ois se 5 senttiä. No ei mitään. Ja se kuvaa sitä lattia. Se olisi tarvinnut näyttää sitä. Se niin se tarvinnut tällä. Joo, niin vaihdetaan spottiin. Ruomarketiin. Koska sieltä tulee joku vanha pappara, niin se valittaa meille, että me ei saada skuuttaa siellä, mutta
Sitten me ei edes kuitattu siellä, vaan me otettiin temppuja. Ja periaatteessa me tuossa tulta sieltä. Lassi koitti vetää vippiin, niin se on kovaa tälleen, tää tuo. Jos mä vielä kerrokin näet, sä ajatella. Mä käyn kertoon noille. Me ei pidä skuuttia. Me on ajatella. Joo. Eli vaihdetaan spottia. Tuolta seuraava spotille. Täällä löydettiin se täytyy, että missä ei oo mitään. Joten täällä voitais vetää jotain temppuja. Kun mä yritän tästä varttistin. Häh? On nyt valmiiksi. Bara. Ba. Radu baspi. Kova. Ai sä oot klipille. Sä oot nyt YouTubessa. Nyt meni YouTubeen. Tästä kautta. Ei laiteta sitä pausille, koska sitten jos joku tulee rogeen, niin se on valmis. Shoutout Croissantille. Shoutout. Kun äijä vaan istuu täällä. Anna mulle vähän. Sä saat kuitenkin skuuttaa. No mä oon kanava. Anna vähän. Anna loput sitten, kun se on vähän semmonen pieni. Please. Okei, kiitos. Ei